miksi sihteeripalvelut on ekologinen, paperiton sihteeripalveluyritys, jonka liikeideana on palvella asiakkaitaan etätyönä internetin välityksellä. Tarjoamme salasanalla suojatun virtuaalitoimiston, jonne asiakkaan dokumentit skannataan. Tarjoamme myös perinteiset sihteeripalvelut. Services are also available in English. Asiakas voi ostaa vain yhden palvelukokonaisuuden tai useamman, esimerkiksi seminaarin järjestämisen tai vain ilmoittautumisten vastaanoton. Asiakkainamme ovat julkiset organisaatiot, projektit sekä PK-yritykset.